Ennen kuin mennään bingon pariin, niin toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi lavalle Roni Hirvonen. Hän ei ole Roni Hirvonen. Hei, Roni, tässä on kaksi erää takana, ennen kuin mennään tänne tuon matsiin, niin Roni, onko sulla minkälainen vointi ja kuinka silmäkulma voi? Mulla on ihan hyvä vointi tällä hetkellä, että todennäköisesti ensi viikolla pääsen pelaamaan, niin ja hyvin on parantunut toi silmä. Hyvä sitten. Ei tullut pahempi niitä. Annetaan pienet aplodit, jos Roni on ensi viikolla askelta kehissä. Hei, kaksi erää takana tilanne on 2-1 Taimen Tommin ja Tyler Spinkin maalilla. Onko Roni näyttänyt sun silmään matsi minkälaisen? No vähän paremmin pitää pystyä puolustamaan, ettei anta momentumia portille. Niin puolustetaan paremmin ja sitten hyökätään, pystytään kiekossa vähän paremmin. Niin siinä saadaan varmaan pelikin näyttää paremmin. Tuossa Taunor kommentoi alhaalla, että tässä totta kai yrittää myöskin sporttia painostaa siinä mielessä, että saataisiin sitä ylivoimaa aikaiseksi. Se on ainakin tähän mennessä ihan hyvin onnistunut. Joo, kyllä se on just näin, että kun päästään peli päälle, niin sitten sportti joutuu rikkoon ja päästään enemmän vielä ylivoimalle. Siitä kautta saadaan toivottavasti pari maalikin tuohon. Katsotaan kuinka käy. Roni, kiitoksia haastattelusta ja toivotaan, että ensi viikolla on hokkari telassa. Kiitoksia. Moni!